Tervetuloa kaikille ammatillisen metaoppimisen webinaariin. Minun nimeni on Jussi Kajala 3D-Bearista. On tosi mukava, että teitä on näin monta täällä tänään. Ja meillä on hieno puhujakaarti. Toivottavasti nautitte päivän esityksistä. Meillä on tosiaan teemana ammatillinen etäoppiminen. Ja meillä on sitten puhujina Marianna Halonen, Microsoftin Educationin Suomen vetäjä. Hän kertoo sitten Teamsista ja Microsoftin etäoppimistyökaluista. Kari Honkonen Keudasta, joka kertoo sitten heidän XR-etäoppimisympäristöstään ja lisätystä todellisuudesta. Ja sitten Riitta Malmberg ja Jyrki Varhonen Kareriasta, ja he kertoo sitten VR-pakohuonepelistä, jonka he ovat kehittäneet. Nopea esittelykierros. Haluatko Marianna sanoa muutaman sanan? Hyvää iltapäivää kaikille. Marianna Halonen täällä. Ja tosiaan olen tuolta Microsoftin oppilaitostiimistä. Viime viikolla tuli 12 vuotta siinä hommassa ja mun tausta on tuolla opetuspuolella. Eli opetushallituksessa on ollut 8 vuotta ja sitä ennen opettajana. Mun vastuulla on meidän teknologian pedagogiset asiat, pelillisyys ja koulutuskumppanit ja monenlaista muuta mielenkiintoista ja koulutuskumppaneina nyt sitten ihan uusimpana tulokkaana on 3D Bear, että hauska tässäkin merkeissä olla täällä yhdessä. Tervetuloa, Marianna. Keudasta Kari Honkonen. Joo, hyvää iltapäivää multakin ja Keudasta Kari Honkonen, hei kaikille. Ja näissä digiasioissa toiminut ja mukava tänään kertoa näistä, mitä on lisätyn todellisuuden ratkaisuja, mitkä sopii hyvin tuonne etäkäyttöönkin, ja sitten muutama sana sieltä meidän näistä VR-ratkaisuista ja kaikenlaista digitaalista tullut tehtyä, ja meillä on tällainen tiimipohjalta on tämmöisiä muun muassa tämmöisiä uuden teknologian tiimejä, ja se on ollut tosi mukavaa, että tämmöistä. Hauska, kun olet täällä, Kari. Ja sitten meillä on Kareriasta Riitta Malmberg ja Jyrki Vauhkonen. Jos mä vaikka aloitan, eli aurinkoista iltapäivää vaan kaikille, ja mä oon ollut tuolla Kareriassa tai entisessä Edupolissa noin reilu 5 vuotta, 5,5 vuotta aikaisemmin tiimipäällikkönä ja koulutusjohtajana, ja nyt sitten hankepäällikkönä ja toimin erilaisissa projekteissa liittyen just näihin digitaalisiin oppimisympäristöihin, niin niiden johtajana, vetäjänä ja ideoijana ja niin edelleen, ja oon saanut tuon Jyrki houkuteltua mukaan tähän virtuaalisten ympäristöjen tekemiseen. Kyllä joo. Hei vaan kaikille, eli Jyrki Vauhkonen ja samoin kuin Riitta, niin Karerian Porvoon toimipisteessä ollut iät ja ajat 20 vuotta prosessiosaston kouluttajana, ja nyt sitten Riitan kanssa suunniteltu ja toteutettu näitä tätä meidän VR-pakohuonepeliä tässä tämän kevään aikana opeteltu, että mitä sillä voidaan tehdä ja näin edelleen. Tervetuloa Riitta ja Jyrki. Ennen kuin pääsetään Marianna ensimmäisenä puhujana vauhtiin, niin kerron ihan muutaman sanan 3D-Bearista. Me ollaan virtuaalisten oppimisympäristöjen kokoaja, rakentaja, tarjoaja ja kehittäjä. Ja meidän tavoitteena on auttaa meidän koulutuspuolen asiakkaita ottaa AR, VR, 360-kuvaa, 3D-tulostusta, näitä 3D-tekniikoita käyttöön parhaalla mahdollisella tavalla. Ja meidän yrityksen ideologia, että me ei anneta kalaa, vaan opetetaan kalastamaan, mikä tarkoittaa sitä, että me halutaan auttaa teitä itse luomaan matalan kynnyksen sisältöjä, joita sitten pystytte itse muokkaamaan, jatkokehittymään ja rakentamaan näissä AR:ssa ja VR:ssä. Tässä on muutama palkinto, mitä me ollaan saatu, ja uusimpana tosiaan ollaan Microsoftin Education Global Training Partneria. Siitä ylpeitä, että voidaan kouluttaa Microsoftin Teamsia ja muita etäkoulutustyökaluja, kaikkia Microsoftin oppimisympäristön työkaluja, ja ollaan siinä ilolla teitä myös auttamassa, jos haluatte. Ja mitä me ollaan tehty työtä niin kuin erilaisten koulutuspuolen toimijoiden kanssa, ammatillisten oppilaitosten, AMKien, peruskoulupuolella, niin me ollaan omassa toiminnassa havaittu, että kun tuodaan näitä immersiivisiä tekniikoita käyttöön, niin yleensä tämmöinen kolmiportainen pedagoginen malli toimii hyvin.
jossa meillä ensimmäisessä vaiheessa on joku tosi helppo kokonaisuus, jolla opiskelijat saa ensimmäisen kosketuksen siihen, että mitä AR, VR, miten mä voin käyttää sitä omassa ammatissa, omassa opinnoissa, joka johtaa johonkin, joka voi olla esimerkiksi verkkokurssi, joku polku, jolla mä opin siihen, että mä pystyn tuottamaan itse sisältöä ja tekniikoita hyödyntäen. Ja lopulta se johtaa siihen, että on oppinut kalastamaan, eli pystyy itse tuottamaan 3D-sisältöä AR, VR, hyödyntää 360 ja sitten rakentaa omia oppimisympäristöjä. Tämä on nykyään helppoa. Tähän ei tarvitse koodaamista, tähän ei tarvitse syvällistä ammattitaitoa. Tämän pystyy oppimaan opettaja, oppilas, kuka vaan. Ja toivon, että tämän päivän esimerkit valuttaa sitten myös enemmän, että mistä on kysymys. Tässä oli lyhyt esittely 3D-Bearista ja sitten mä annan Mariannalle puheenvuoron. Kiitoksia. Kuuluuhan mun ääni edelleen hyvin? Kuuluu. No niin. Ja näkyykös mun näyttöni? Näkyy. Saanko itse asiassa laittaa yhden kyselyn tähän Marianna vielä alkuun, että mä haluaisin kysyä nyt sitten yleisöltä, että kuinka moni käyttää Microsoft Teamsia tähän Mariannalle taustaksi tähän esitykseen? Annetaan pikku hetki aikaa kysymysten kerttyä. Ehkä mäkin vastaan. Vai mä en voikaan vastata? Ei onnistu multa. Joo, ei kuule. En laittanut vastausmahdollisuutta, mutta 38-44 osallistujista on tällä hetkellä vastannut ja kaikki käyttää Microsoft Teamsia, niin se on hyvä pohja varmaan, mistä lähtee liikkeelle. No niin. Hyvä. Kiitos Jussi. Ja tässä on tämmöinen helpohko tehtävä noin 10 minuutissa käydä läpi Teams kokonaisuutena. Mutta ihan niin kuin osasin epäilläkin etukäteen, niin aika monelle tämä työkalu on tuttu. Ja en nyt lähde sitten ominaisuuslistauksiin tai muihin, vaan ehkä koitan vähän avata tässä, että mikä on se ajattelu Teamsin taustalla ja minkä takia se on hyödyllistä sekä opiskelijoille, oppijoille, että sitten sinne toiselle puolelle pöytää, eli heitä, jotka sitä oppimista opetusta suunnittelee ja tekevät. Jaha, mitenköhän mä pääsen seuraavaan sliduun. Noin. Joku nokkela voisit nopeasti käydä tarkastamassa netistä, että kuinka paljon tämä menee pieleen, nämä luvut nyt tässä kohtaa, että nämä on nimittäin ennen koronaa lukuja. Ja täytyy sanoa, että tämä on ollut ennennäkemätön stressitesti kyllä tämä viimeinen kuukausi Teamsin käytön osalta. Monituhat prosenttisia kasvuja on nähty, ei pelkästään oppilaitossektorilla, vaan muuallakin. Tämä on ihan ehdottomasti meidän historian nopeimmin kasvava sovellus ja nopeimmin muuttuva sovellus. Ja se on tietysti hyvä ja paha. Eli moni kommentoi, että juuri kun tottuu johonkin näkymään tai johonkin asiaan, niin nyt se onkin jo muuttunut ja uudenlainen, mutta se on tätä päivää ja Teamsia vahvasti kehitetään juuri siitä näkökulmasta, että se parhaiten käyttäjien tarpeita palvelisi ja maailma on aika ripeästi muuttuvaa tänä päivänä. Muutama semmoinen asia, jotka niinku Teamsin taustalla on ja niin kuin me ja tekin varmasti kaikki tiedätte, että Teams on alun perin kehitetty ihan organisaation yrityspuolen sovellukseksi eikä sitä sinällään alun perin oppilaitospuolelle ajateltukaan, mutta sitten aika pian huomattiin, että tämmöiset modernin oppimisen edellytykset on tänä päivänä aika samantapaisia kuin modernin tietotyöskentelyn edellytykset. Eli siellä on paljon yhteisiä tällaisia teemoja. Eli tässä nyt voisi noiden tuohon oppia voi missä vain, niin siihen voisi ihan yhtä hyvin laittaa, että työtä voi tehdä missä vaan.
Ja huomattiin, että on paljon sellaisia asioita, jotka hyödyttää oppimista, mutta on myös paljon sellaisia asioita, jotka on ominaisia oppilaitosympäristölle, eikä välttämättä muille organisaatioille. Ja näistä lähtökohdista lähdettiin sitten kehittämään tätä oppilaitosten Teamsia, joka on vähän erinäköinen kuin sitten, muiden organisaatioiden Teams. Ja oikeastaan nämä kuusi tämmöistä keskeistä palikkaa tässä niin kuin perustelee sen, että minkä takia Teams on toimiva oppimisen väline. Eli oppia voi missä vaan. Teams toimii käyttöjärjestelmästä riippumatta, toimii mobiililaitteella, toimii erilaisilla näyttöpäätteillä. Ja tänä päivänä modernissa oppimiskeskeistä ei olekaan enää se, että mikä se laite on, vaan keskeistä on se, että mikä se laite on juuri sillä hetkellä käytössä ja siihen tietoon ja tekemiseen pitäisi päästä siitä hetkestä käsin. Läpinäkyvyys, tämä on varmaan tullut nyt entistä tärkeämmäksi tässä etäelämän aikana, eli millä tavalla saadaan näkymää siihen oppimisen prosessiin, mitä siellä oppimisessa tapahtuu, millä tavalla sitä dataa kertyy, kun oppijat, opiskelijat tekee erilaisia asioita. Yhdessä tekeminen, se on toki ollut meille tärkeää aina suomalaisen oppimisen yksi semmoinen kulmakivi, mutta nyt sitten huomattu, että tämä virtuaalinen yhdessä tekeminen on myöskin tärkeää ja se on niin kuin yksi semmoinen keskeinen elementti Teamsissa. Sitten toki niin kuin nytkin niin ei olla fyysisesti samassa paikassa tällä hetkellä, mikä on sinänsä harmi. Olisin oikein ilosta kiljoen lähtenyt puhumaan ihan minne vaan, missä saisi tavata ihmisiä oikeasti, mutta nyt se ei ole mahdollista. Tieto on tallennettu yhteen paikkaan. Tämä on ehkä semmoinen keskeinen asia nyt Teamsissa ja sellainen, että jos joku asia jää mieleen tästä tämän päivän lyhyestä katsauksesta, niin toivottavasti tämä. Me ollaan nimittäin nyt semmoisessa tilanteessa, että me useasti ihmiset ajatellaan niin, että mä oon yhtä fiksu kuin toi mun koneeni ja mä muistan missä kansiossa ja missä paikassa mulla on näitä asioita ja multa edelleenkin kysytään, että minkälainen kansiorakenne kannattaisi tehdä. Todellisuudessa datan osalta niin me eletään sellaisessa maailmassa, että me ei voida enää tehdä kansiorakenteita. Jussi on jakanut mulle yhden dokumentin, mä oon jakanut kansion Riitalle. Jyrki saa sen saman kansion edelleen Riitalta ja me yhdessä ruvetaan rakentamaan sinne asioita. Ja voitte olla varma, että Jussin päässä kansiorakenne on erilainen kuin minun päässä ja Jyrkin ja Riitan päässä se on erilainen. Ja nyt tässä ei ollut mitään tämmöistä mies-naisnäkökulmaa eikä tippaleipäputkiaivoasioita, vaan meillä jokaisella on oma tapamme jäsentää tietoa ja ne poikkeaa toisista. Ja nyt me tullaan siihen tilanteeseen, että me ei voida enää tämmöisessä yhteistyöympäristössä organisoida sitä tietoa sillä tavalla, kun me ajatellaan. Ja tähän on ainoastaan yksi mahdollinen ratkaisu. Se on haku, tekoälyyn perustuva haku. Ja mä sanon, että Teamsin tärkein paikka on se yläreunassa oleva se hakupalkki, joka hakee tiedostoista, kansioista, keskusteluista, dokumenteista, ihmisten tiedoista. Eli tämä on niinku ehkä se kaikkein tärkein asia, että kun keskitetään toiminnot sinne Teams-ympäristöön, niin silloin ne on sen saman haun piirissä ja meillä on mahdollista löytää ne. Tämä on semmoinen itselleni ollut semmoinen iso oppimisen paikka, että mä en enää koskaan lähde etsiskelemään mistään kansioista asioita. Että mä kirjoitan hakuun ja toistaiseksi olen löytänyt tieni perille. Sitten tämmöinen Teams Plus-ajatus, toi ei ole kyllä Teams Plus-miinus-ajatus, vaan toi on tämmöinen yhdysviiva tuossa tarkoitus olla. Teams ei ole tämmöinen perinteinen oppimisympäristö. Aika monella teillä on varmaan käytössä Moodle ja sitä käytetään niin kuin tämmöisenä oppimisympäristönä. Teams ei mitenkään niin kuin
kilpailee, ehkä joltain osin kilpailee Moodlen kanssa, mutta tuota, Teams on tarkoitettu tämmöiseksi enemmänkin yhteistyö, ryhmätyöskentely, kommunikaatioalustaksi ja tuota, sellaiseksi erilaiset toiminnot kerääväksi hubiksi. Eli tuota, niin, sinne voidaan liittää niitä sovelluksia, niitä ratkaisuja, joita on käytössä. Sinne voidaan tuoda erilaisia tietysti Microsoftin sovelluksia, mutta sitten myös kolmansien osapuolien sovelluksia digitaaliseen tarinankerrontaan, projektin hallintaan, vaikka mihin erilaisiin toimintoihin. Eli ajatus on se, että Teams toimii siellä sellaisena hubina ja tota, sitten sinne samaan kotipesään tota niin, kerätään niitä oman työskentelyn kannalta tärkeitä sovelluksia. Nyt mun täytyy kurkata kelloa. Jaha, mun aika on käytetty. No mä käytin siinä alussa itse, jos niin kuin jossain 3 minuuttia ehkä, niin otetaan vielä kysymyksellekin vähän aikaa sitten. Joo, tehdään näin. Ja kuten tuossa nyt todettu, niin Teams on tietysti sellainen ympäristö, joka on kyllä työelämässä paljon käytössä. Ja tota, ehkä sitä kannattaa jo pikkasen etupeltoon sitten harjoitella. Nämä varmaan ehkä toimitetaan jälkikäteen sitten mahdollisesti osallistujille nämä diat ja tuota, tässä nyt haluttiin vaan näyttää sitä, että tämä on toisaalta niin kuin tämmöinen yhteisöllisen tekemisen, oppimisen ympäristö, mutta sitten myöskin ihan tämmöinen hallinnon oman henkilökohtaisen kehittymisen, siihen on olemassa paljon erilaisia ratkaisuja ja tuota, varsin niin kuin monipuolinen ja Kuten taisin tuossa mainitakin, niin hyvässä ja pahassa monipuolinen, että tota, aina välillä mut kysytään, että miksi se on niin hirveän monimutkainen ja miksi se on niin vaikea, niin tota, siihen on tietysti vaikea vastata. Mä aina sanon, että yksinkertaisilla sovelluksilla pystyy tekemään yksinkertaisia asioita ja enpä sitten jatka enempää, mutta jottei tämä näyttäisi liian rauhalliselta tämä tilannekuva, niin otetaan tänne vielä muutama tämmöinen mä laitoin vähän innokkaasti näitä nuolia eteenpäin. Laitoin tänne vielä tämmöisen kuvan. Eli tämä antaa vähän sitten kuvaa siitä, että tuolla ylhäällä on ne ydintoiminnot ja ne sellaiset keskeiset toiminnot. Ja sitten tuolla sivulla on sitten näitä sovelluksia, jotka kaikki linkittyy saumattomasti sinne Teamsiin. Eli tota niin, tämmöinen paketti, jolla oikeastaan periaatteessa kaiken sellaiseen oppimisen liittyvän tekemisen voi tehdä. Toki on siis eri toimialoihin liittyviä semmoisia erillisiä sovelluksia ja niin kuin tässä nyt esimerkkinä 3DBR kuullaan ja nähdään, että tämmöisiä tarpeita on ja en usko, että sellaista ympäristöä tai ratkaisua onkaan, joka yksinään ratkaisisi kaikki asiat, mutta jos ne viestinnän, kommunikaation, yhteistyön, yhdessä tekemisen, jakamisen erilaiset asiat voidaan mahdollisimman hyvin sinne saman katon alle istuttaa, se ehkä suoraviivastaa ja jättää meille vähän tilaa sitten asioiden haeskelulta sille muulle tekemiselle. Ja sitten varmaan tästä tulevaisuuteen niin pohditaan tätä oppimisen hybridimallia, että nyt ammatillinen koulutus on siinä mielessä edellä kyllä meidän yleissivistävää koulutusta aika huikeasti, että siellä puolella on jo näihin erilaisiin teknologiaratkaisuihin jouduttu pakon edestä ja omasta halusta myöskin tutustumaan, mutta että nyt ehkä sitten pohtimaan sitä, että missä teknologiaa voi hyödyntää niin, että se säästää sitä arvokasta yhdessäoloaikaa ja läsnäoloaikaa sinne niille toiminnoille, jossa sitä ehdottomasti tarvitaan. Ja varmaan tässä nyt seuraavina kuukausina niin oppilaitokset, organisaatiot kiivaasti miettii, että mikä se uusi normaali tässä oppimisessa on ja minkälaiselta se hybridimalli siellä tulevaisuudessa näyttää. Ja ihan semmoinen mainospala tähän loppuun, että jos ei mitään muuta hyvää näe tässä etäajassa, niin ainakin sen, että valtava määrä erilaista materiaalia on syntynyt ja erilaisia oppaita ja
ohjeita ja niin meilläkin ja löytyy etäoppimisen webinaareja, jos hakee, niin löytyy kaikki meidän webinaarit ja myöskin meidän oppaat ja ohjeet. Että nyt ei ainakaan ohjeista tämä homma ei jää kiinni. Microsoftin sivulta löytyy kattava webinaarikirjo, että miten Teamsia muun muassa käytetään. Kyllä, kiitoksia. Kiitos Marianna. Kirjoittakaa vielä vaan, onko kysymyksiä Marianna, täällä on kaksi. Kysyn näistä ensimmäisen. Täällä Hanna kysyy, että miten saadaan Teams-videotunnilla jaettua videoiden ääni, jota esittää? Joo, sieltä kun napautetaan, jos oltaisiin nyt Teams-kokouksessa, niin näyttäisin, mutta kun napautetaan sitä esityspainiketta, niin sitten siihen avautuu ne ikkunat, missä voi jakaa erilliset ohjelmat. Siellä vasemmassa reunassa on semmoinen kohta, jossa lukee, että englanniksi, olisikohan se Enable System Audio tai jotain sellaista, ja suomeksi sisällytä järjestelmän äänet. Siihen täppä, niin sitten kuuluu myös äänet. Ja se on lähtökohtaisesti aina pois se täppä, ettei kukaan vahingossa levittele sinne katsomia YouTube-videoita sieltä taustalta. En tiedä mikä syy on, mutta se on vähän piilossa ja se on yksi yleisimmin kysyttyjä kysymyksiä viimeisen kuukauden aikana. Kiitos Marianne. Ja toinen kysymys. Teamsissa ei ilmeisesti sellaista ominaisuutta kuin Zoomissa pienryhmiin jakaminen. Tanja kysyy tällaista. Ei ole sellaista samanlaista kuin Zoomissa, ei ole, mutta se on roadmapilla, eli se on tulossa kyllä. Ihan tarkkaan en osaa sanoa, että minkä tyyppinen se on. Aikataulukaan ei ole vielä, mutta se on tulossa. Et nyt tällä hetkellä niin se, mitä Teamsissa ollaan, miten opettajat on tätä ratkaissut, niin on, että jaetaan esimerkiksi yksityisille kanaville oppilaat, luodaan yksityiset kanavat ja oppilaat sinne tekemään niin kuin ryhmätöitä. Mutta sellaisenaan kuin Zoomissa tai esimerkiksi AC:ssa, niin ei ole vielä. Kiitos paljon Marianna esityksestä. Hienoa kuulla sinun ja Microsoftin kuulumisia ja näkymiä. Sanoin varoituksena tämmöinen ajanhallinta, että meillä luultavasti webinaari menee 5-10 minuuttia yliajalle tässä vaiheessa, että toivottavasti teillä on se aika. Tämähän toki nauhoitetaan, eli sitten myös voi seurata nauhoitteen, jos niin kuin on varannut vain tämän ajan. Seuraavana meillä on Kari Honkonen Keudasta esittämässä heidän sitten XR-ratkaisuja, ja Kari, annetaan sitten puheenvuoro sinulle. Kari, sä oot tällä hetkellä mykistetty. Kuuluuko? Nyt kuuluu. No hyvä, kiitos. Mä jaan siitä. Noin. Mä voin aloittaa itse asiassa taas kyselyllä yleisölle. Seuraava kysymys on kuinka moni käyttää lisättyä todellisuutta, eli augmented reality, AR, opetuksessa? Onko yhtä yleistä kuin Teamsin käyttö? Kohta nähdään. Elikkä meillä on tällä hetkellä 48 kuuntelijaa, joista 38 on äänestänyt, 6 käyttää, 27 ei käytä ja 5 kysyy, että mikä on AR, niin ehkä sekin on Kari tässä sitten hyvä käydä vielä läpi. Siltä pohjalta on varmaan hyvä mennä sitten esitykseen. Kiitoksia. Joo, aloitetaan tällä kuvalla, että nämä ratkaisut meillä voitettiin viime vuonna. Meillä on erilaisia tiimejä. Yksi on tämä lisätyn todellisuuden AR-tiimi, mihin kuuluu tietysti Jussi ja 3D-Perkin ihan samalla lailla. Meillä on kumppaneita ja AR:ssä on ollut tosi ilo työskennellä 3D-Perkin kanssa ja se on johtanut hyvin oppimisen tuloksiin. Ja näette kohta näitä, mitä näytän tähän tänään esittelen, niin niitä ei vielä viime vuonna ollut. Tämän tyyppisiä ratkaisuja, niin mennään heti siinä eteenpäin. Ja
Eli tästä kuvasta vielä, niin tämä oli tämmöinen vuoden digitaalisin teko, ja siinä on just kyseessä nämä lisätyn todellisuuden ratkaisut, jossa meillä on kumppanina 3D. Ja sitten ihan pieni hetki. Ootas vähän aikaa. Ootas. Tuolta, sama juttu, koska vaihdetaan siihen dia. Eli miksi virtuaaliset oppimisympäristöt? Niin tuosta tuli mieleen, ne on hyviä linkkejä, tuo Diamandis ja Linturi, niin onko sinulla Jussi mahdollista laittaa noin vaikka chattiin ihmisille? Joo, laitan meille. Hyvä. Ja niin kuin näette tuosta kuvasta vasemmalla alhaalla, niin sisustussuunnittelua, se on aika hyvä esimerkki, niin sitä on Keudassa opittu lisätyn todellisuuden avulla. Se on hyvä hahmottaa nopeammin tiettyjä asioita. Ja sisustussuunnittelijat oppii näillä ja pystyy katsoa esimerkiksi nopeammin näitä ratkaisuja. Teppo Vahteristo on meillä siinä se osaaja ja hän on vienyt sitä siinä eteenpäin. Ja katsotaan kohta siihen liittyviä asioita. Sitten, mutta saatte hyvää käsitystä. Eli kohta nämä näkyy paremmin, missä on tavallaan tämmöinen sisäänheitto tehtävä, minä pääset niin kuin eteenpäin hyvin. Ja tässä näkyyhän teillä tuo liikkuva kuva tuossa vasemmassa reunassa. Niin virtuaalinen taidenäyttely. Tässä on Pekka Halosen akatemia opiskelijoiden töitä. Ja vuonna 2018 meillä oli kaaperitehtaalla, pidettiin ehkä, voi olla, että maailman ensimmäinen virtuaalinen lisätyn todellisuuden näyttely, kun se oli tyhjä tila ja ihmiset kysyivät, että mitäs nyt tässä on. Ja silloin annettiin HoloLensit hänelle ja heille siihen käyttöön. Ja yhtäkkiä siihen avautui Keudan niin kuin opiskelijan töitä siihen eteen, taidenäyttelynä. Ja sä pystyt kiertämään ja katsoa eri suunnista, niin onhan se vaikuttava. Ja tässä on mun mielestä viime vuonna Helsingissä, missä on Keudan opiskelijoiden töitä, tehty näyttely tuonne. Muistatko Jussi, mikä tuo oli tuo? Kuva toit tuolla Tehtaankadulta. Joo, niin siinä on muun muassa tuo näyttely tehty. Ja näette tuossa tehtävä tosi selkeästi, että sommittelen näyttelykäyttäjän Pekka Halosen akatemian opiskelijoiden töitä. Työt ovat 3D-skannattuja, ota kuva sommittelustasi. Eli sä pystyt tuomaan tuolle selkeästi noiden ohjeiden mukaan 1, 2, 3, tuossa on 4 kautta näitä töitä siihen esille ja sä luot sitten tässä tapauksessa Keudan opiskelijoiden tekemistä taideteoksista näyttelyyn. Ja siitä varmaan saa sitä käsitystä tähän tarkoitukseen. Ja huomatkaa, tämäkään ei sido niin kuin aikaa ja paikkaa, eli periaatteessa pystyt tekemään, voi sanoa helposti, niin kuin etänä, esimerkiksi etänä rikastaa oppimista. Tällä lailla. Ja miten sisustaisit hotellihuoneen tai kahvilan, niin tässä tilassa on tehty paljon erilaista sisustusta tai muuta lisätyllä todellisuudella rakennettu. Ja huomatkaa, mä olen aina tykännyt siitä lauseesta, taisin sanoa sen siellä ATS-säkin, että tämä mahdollistaa niin sun niin kuin ideoiden ja sun suunnitelmien visualisoimisen oikeissa ja aidoissa ympäristöissä. Niin sä saat siitä kuvaa, ja joskus on paljon otettu videota, eli sä otat videon siitä sun sommittelustasi ja liikut ympäri, eli siitä näkyy ne kuvakulmat, miltä se näyttää sieltä sivusta tai takaa, ja pystyt sitä niin kuin sitten jakamaan ja herättämään esimerkiksi keskustelua ja muuta, entäs jos tehtäisiin vaikka näin. Eli tää on tuolta meidän Peltolan digipajasta, ja tässä on sitten kaikkia muita, mitä meillä on ympärillä, lisättyä todellisuutta tai VR tai robotiikkaa. Tai mä näytän teille kohta yhden kuvan siitä. Ja tämä idea on meidän luonnonvara, Mäntsälästä luonnonvara opiskelijoilla on, että tee männikön yläharvennus. Ja muutama tapaaminen siellä mennyt ohi, että on virtuaalisesti en viimeksi ollut paikan päällä ja nyt ollaan niin kuin etänä Teamsillä. Lähinnä ja tämä on ihan mahtava kyllä silleen. Tämäkään ei sido mitään aikaa ja paikkaa, eli sä pystyt näkemään vaikka jonkun alueen, että tässä näkyy 50% harvennettuna tai 20% vai miten nämä prosentit meni, Jussi muistaa tämänkin siinä mielessä tarkemmin varmasti, hetkinen 25-70, mutta voitte ymmärtää sen, että tämä ratkaisee siellä, tämä on sieltä se tarve. Niin kuin opiskelusta ja opettajilta ja opiskelijoilta, missä pystytään tätä uutta teknologiaa ottaa tehokkaasti sen tarpeeseen käyttöön. Ja
yllättävän hienosti taipunut ja muutenkin nähnyt tätä teknologian kehitystä tässä viime vuosina. Kun et, sanotaan nyt, se on 2016, kun aloitti yhteistyö 3D-Perin kanssa, niin miten esimerkiksi ei välttämättä pysynyt malli. Teknologia on mennyt hienosti eteenpäin ja voi vaan kuvitella, jos ei tule mitään isompia, niin missä se on jo muutaman vuoden päästä sitten taas. Mennään eteenpäin. Ja tässä on meidän Nurmijärven, meillä on siellä itse asiassa 6 eri digipäiväpistettä, AR-tila, VR-tila. Siellä on tämmöinen niin kuin erilainen. Tässä tilassa pystytään esimerkiksi laittamaan tuotteita esille. Ja sen täytyy sanoa, että siinä on ollut hieno idea soveltaa näitä uusia teknologioita, koska siellä on yritystoiminnan ohella otetaan niitä käyttöön. Esimerkiksi jonkun toisen alan opiskelija näyttää, että hän käyttäisi lisätyötä näin, niin toisen alan opiskelija, hei, mä haluaisin käyttää sitä näin. Ja tässä tilassa, näettekö siinä oikealla, mulla on itsellä toi chatti tuossa päällä, niin siinä oikealla näkyy tämmöinen esimerkki, missä sitten on luotu esimerkiksi yrityksen, miten on saatu tuotteet esille tyylikkäästi lisätyn toisen avulla. Ja nämä on ollut hienoja esimerkkejä. Ja sitten mä olin viimeksi tänne Nurmijärven, oliko se Teamsin palaverissa, missä 3DPR esitti mun mielestä tosi hienoja kysymyksiä opiskelijoille. Ja mikä hienointa sitten tietysti, sieltä tuli vielä hyviä vastauksia opiskelijoilta ja siinä käsiteltiin muun muassa näitä asioita. Ja tässä on hyötyjä, eli työelämälähtöisyys nostasin esiin. Tilanteiden harjoittelu ennalta. Miettiä, että olet kymmeniä kertaa harjoittelu jotain. Eli tällä lisätyllä todellisuudella tai virtuaali XR:llä, niin kyllä mitä sillä niin kun on nähnyt, että sillä saavutetaan erilaista tehokkuutta, hyötyjä, säästöjä. Kohta voidaan katsoa sitä. Yksilöllisyys, VR ja AR käyttö sekä osallisuus lisäävät motivaatiota. Siinä on aika kiva nähdä sitä tiettyä ihan spontaania iloa tietyissä ratkaisuissa ja muissa. Osaamisperusteisuus ja helppokäyttöisyys. Ja siitä pienemmät operatiiviset kulut. Tulevaisuuden taidot, eli tässä tulee niitä erittäin mainiolla tavalla. Ja tässä hieno teksti, odotas mä siirtäisin taas ihan pikkasen sivuun. No niin, tämä on meidän lisätyn todellisuuden yhden ekspertin, Teppo Vahteristo, on hieno lause, että kun ei tarvitse rakentaa pienoismalleja, vaan ne voi lisätä suunnitelmiin virtuaalisesti, saadaan kurssien noin 10% lisää opetusaikaa ja säästetään 1000 euroa per kurssi. Eli toi oli ihan asiantuntijan sanoma, että se oli ihan hyvä juttu, että tehdään oikeita asioita. Mennään eteenpäin. Ja ihan tähän tiettyyn juttuun, mistä lähdettiin liikkeelle, niin mä näytän tästä. Näettekö tämmöisiä kuvia tässä? Mä ei ollut paljon jaossa. Näkyykö siinä tämmöisiä pikukuvia? Hyvin näkyy. Okei, eli tässä ajatelkaa, tämä oli 2016, kun me tehtiin suunnitelmia Jussi ja 3D-Perin kanssa, niin meillä oli tilaisuus, missä oli tästä kiinnostuneita ihmisiä ja eri aloilta ja muuta, niin nämä on suunnitelmia kaikki. Ja meillä oli joku lähes 20. Siinä on autoalan lisätyn todellisuuden suunnitelma. Haluaisin vähän avatakin varmaan sitä. Ja mitä lisätyllä todellisuudessa voisi ratkaista ravintopuolella? Mitä taidehistoriassa? Mitä voisi tekstiilihuollossa? Niin visuaalisessa markkinoinnissa. Ja me valittiin silloin 3D-Perin se, mistä se apsi lähti, niin lisätyn todellisuuden puutarha. Ja sitä me lähdettiin silloin siinä tekemään. Mitä päästä vielä poistaa? Ihan pieni hetki. Joo, ja kaikki nämä on dokumentoitu. Te näette semmoinen kuin Bitly kautta, onko sinulla Jussi mahdollista laittaa Bitly kautta arkeuda sinne vielä? Laitan. Joo, niin nämä on dokumentoitu hyvin tarkkaan jaettu teille ihan kaikille ihmisille käyttöön. Minun kosketusnäyttö, olen niin tyytyväinen tästä surfaaseen, se on aina muistakaan mitään muutkaan. Niin mä nyt tässä surffaan. Eli tässä näkyy tämä
lisätyt on sen puutarha. Ja se alkuidea oli, että silloin sä pystyt opiskelijat pystyy luomaan siihen samaan tilaan erilaisia versioita ja sitten myös asiakkaat pystyy luomaan ja sanoo, että mä haluan tällaisen ja sitä pystytään muokkaamaan. Ja, mutta te löydätte tästä sen historian. Täällä on vaikka mitä materiaalia, mitä ollaan edetty ja kuinka laskaannattu tuotteita eteenpäin. Ja mä en tiedä mun aikaa, niin mä yritän olla tässä reipas. Ja keudassa niin meillä on tärkeät osa-alueet. Meillä on tämä VR, AR, 3D-mallinnustulostus. Sitten tukiälyksi kutsutaan tekoäly enemmän ja Office 365, digimediaratkaisut, roboratkaisut, niitä on useita erilaisia. Eli meillä on humanoidirobottitiimi ja sitten on tämmöinen VEX-robottitiimi ja me lanseerataan siihen sinne uusi juttu. Eli toivottavasti tuutte tämmöisiin murrostapahtumiin, niin esitellään kyllä tosi päästä kokeilemaan ja siinä tulee tämmöistä workshoppia. Seuraavaan osin virtuaalisena ja verkossa on 8.10. Ja näette sen. Tässä on tähän lisättyön todellisuuteen, mikä on päivän aihe, niin itse asiassa näitä asiantuntijoita meillä on jo toista kymmentä, joku 14 tai 15. Tämän viimeisen vuoden meillä on ollut jatkuva yhteistyö 3D-perin kanssa, Jussi Eksokki, että se on siellä 2016 lähtien. Niin tähän me laitetaan lisää näkyviin näitä, mitä on tehnyt. Ja täällä on niin kuin näkyy nämä hyödyt, vaikutukset ja eri aloilta asiantuntijoiden. On se sitten sisustussuunnittelua, autoalaa, taidetta, niin löydätte suoraan asiantuntijoiden kommentteja, kuinka ne pystyy hyödyntämään. Mielestäni nämä on hyviä kommentteja siinä, kuinka pystyy lisättyä tuosta käyttää. Täällä on jaettu koko ajan näitä teille ja muille, eli täällä on näitä viimeisiä YouTube-linkkejäkin, mitä ollaan 3D-perin kanssa julkaistu. Ja sitten mennään, mikä tuolta tuli eteenpäin. Nyt oli tässä kauppalehden liitteessä, onko tämä uusin kauppalehdi ja sen liite, niin anteeksi, mä edun vähän rullaamaan, tässä oli ollut se valmiina. Niin täällä on nämä meidän digitaaliset oppimisympäristöt edistää elinvoimaa ja ammattitaitoa. Niin tämä linkki kanssa teillä näkyy, tuo Project Media Planet, ja se näkyy siellä esityksessä. Niin siinä on noista, miten ollaan pyritty viemään eteenpäin. Ja sitten tulee, tämä haluaisin teille jakaa, kun siellä luki, että meidän opiskelijat on tehnyt Unitya viime syksystä. Niin tässä oli tällainen lopuksi, niin mä sanoin meidän opiskelijat, että meidän digipaja, että jos virtuaalinen pääsit liikkumaan, katsot vaikka robojulistetta, niin se tulee sun eteen, ja sit sä niin kuin Star Trekissä sut sädetetään sen roboplaneetalle, sun näkyy se digiplaneet, oma tämä digipajaplaneetta taivaalla, kaikki nämä toteutuu, meidän opiskelijat teki nämä, ja nyt meillä on toistakymmentä opiskelijaa tehnyt erilaisia maailmoja, ja mä aion näyttää teille, ja mulla on lupa kaikille opiskelijoille näyttää tämä video tästä, niin lähtee nyt. Eli tässä on tehty erilaisia virtuaaleja, on luotu puita yksi kerrallaan ja laitettu VR-kameraa lentokoneen tai auton sisään. Ja tässä on mitä on käytetty sitten. Eli meillä on tulossa nyt esimerkiksi näitä HoloLens 2 ja kaikkia noita jaokuluksia ja pyritään viemään ne niin pitkälle. Tässä on tehty hävittäjä, eli siellä on tämmöinen kamera sisällisenä, että toisen kaverin tai tietokoneen, joka lentää vieressä ja vaikka katsot vasemmasta ikkunasta tai muualta. Ja opiskelija tekee näitä. Ja meillä on nyt mallinnettu oppimistilojakin tämän kevään aikana ja talven. Ja niistä tulee tuossa kesäkuun aikana lisää ja pyritään yhdistämään näitä erilaisia uusia teknologioita toiseensa. Ja
Ja näitä on sitten tuohon, että tuo pyydetään, missä muun muassa 3DP on esillä, tätä ei ole päivitetty, tähän muuttu virtuaaliseksi, niin 80, jos saatte ylös, niin tulee todennäköisesti erilaista uutta sinne esillä. On hyviä puhujia todella ja esiintyjiä ja puheenvuoroja ja sitten tämmöistä virtuaalisesti pääset mukaan ynnä muuta. Ja täällä on myös se linkki sitten näkyvissä siellä, missä pystyy se ilmoittautumaan. Tämä voi pikkasen muuttua. Ja tota, myös... Ja on sitten kaikki nämä esitykset, joo, myös jälkikäteen osallistujalle, että sieltä löytyy kaikki nämä linkit, mitä Kari esitteli. Meillä Kari rupeaa aika pikkuhiljaa loppumaan viimeistelemässä. Se olisi tässä. Mahtavaa. Kiitos Kari. Onko yleisöltä kysymyksiä Keudan erilaisille teknologiaratkaisuille? Jos ei vielä ole, mutta Kari, mä voin kysyä yhden, miten sä näet, että mikä on niinku suuri hyöty sitten näiden ARVR-tekniikoiden käytöstä? Niin, tämähän vauhdittaa varmaan tämä tilanne tässä, niin sehän on tähän asti ollut yksi niistä hyödyistä, ollut se niinku oppimisen rikastaminen, ja siinä, mitä tuossa tuli esiin, niin motivaatio ja ilo, ja myös tämmöisiä niinku selkeitä hyötynäkökohtia, että onko se... Silloin kun alkoi, niin yhdessä paikassa, en kerro missä, mutta oli esimerkiksi maalattiin seinään samaa kohtaa. Siinä saattoi olla, sä voit tehdä tietyllä lisätyn todellisuuden asiat nopeammin. Ja plus sitten voi olla, että se on kiellettyäkin jonkun rakennusteknisen tai sä et saa laittaa sohvaa rakentaa käytävällä, kun se on paloturvallisuus. Ja näitä oli kymmeniä hyötyjä ja etuja, ja niitä oli muun muassa tuossa meidän nettisivulla listattuna, mitä mä näytin, niin jos mä hetken... Joo, mietin. Ei mitään, hyvä. Joo. Oli ihan kiva kuulla tuommoinen intuitiivinen vastaus. Hienoa, jatketaan sitten eteenpäin. Kiitoksia tosi paljon, Kari. Olette tehnyt paljon hienoja juttuja monella eri teknologian alalla, ja Keuda on todellakin edelläkävijöitä varmastikin Suomessa tässä. Mennään sitten eteenpäin Karerian esitykseen, jossa sitten Riitta Jyrki esittelee pakohuonepeliin, jotka hän on tehnyt sitten virtuaalitodellisuuteen prosessialan oppimiseen. Ja annan puheenvuoron sitten teille, Riitta ja Jyrki. Yes. Jos mä aloitan tästä nopeasti, kerron vähän tätä taustaa ja sitten Jyrki saa näyttää tämän meidän tuotoksen. Toivottavasti näkyy tämä esitys ja miten me ollaan tätä voitu tehdä. Eli meillä on ollut vuodesta 2018 opetus- ja kulttuuriministeriön strategian rahoitus. Tämä jotenkin lähti menemään eteenpäin, mutta otetaan se noin. Eli tosiaan niin ollaan saatu silloin rahoitusta näiden digitaalisten oppimisympäristöjen kehittämiseksi ja näiden pedagogisten toimintamallien uudistamiseksi. Että, ja tässä on niin kuin tarkoitus luoda just näitä reformin mukaisia yksilöllisiä opintopolkuja, että olisi mahdollisimman monipuolisia oppimisympäristöjä ja tapoja opiskella. Että tuossa Keudakin on tehnyt jo pitkään sen puitteissa töitä, mutta me ollaan vasta oikeastaan aika alkuvaiheessa. Mutta yksi iso asia, mitä me ollaan tehty, on se liittyen tähän rahoitukseen, niin on tämmöinen nimenomaan prosessialan koulutuksiin. Minulla on itsellä pitkään, melkein 20 vuoden kokemus prosessialan yrityksistä ja on ollut siellä työskennellyt, niin sitten tämä on tämmöinen vähän sydäntä lähellä oleva asia. Ja meillä on nyt sitten tuolla Porvoossa ammattitiellä tämmöinen mekaaninen koetehdas, joka on sitten, siinä pystyy 1-2 henkilöä yhtä aikaa harjoittelemaan. Ja meillä on prosessiala on todella niin kuin vetovoimainen ala tuolla Porvoon alueella, koska Kilpilahti. Niin sitä kautta nähtiin siinä sitten tämmöistä pientä pullonkaula-ongelmaa, että ei päästä niin hyvin harjoittelemaan ja lähdettiin kehittelemään tällaista simulaattoria. Ja nyt meillä on simulaattori käytössä ja siitä on ollut tässä etäopetuksessa valtaisa hyöty. Opiskelijat pystyy valmistumaan ajallaan ja saavat harjoitella nyt, kun eivät pääse sinne tehtaalle, niin voivat sitten harjoitella ihan oma-aloitteisesti omilta koneiltaan kotona. Mutta sitten me lähdettiin myöskin seuraavaksi niinku tälle VR-maailmaan. Ja se oli tässä niinku tämän projektin oikeastaan kolmas vaihe ja se on aloitettu nyt vuoden alusta.
Ja viime vuoden loppupuolella kilpailutettiin näitä toimijoita Suomessa, jotka voisivat meitä auttaa tässä asiassa, koska ollaan vielä hyvin vihreitä ja päädyttiin tässä kilpailutuksessa tosiaan 3D Bearin kanssa tämmöiseen yhteistyöhön ja sovittiin tämmöiset työpajat yhdessä tänne tammimaaliskuulle ja luojan kiitos sitten ehdittiin nämä työpajat myös pitää ennen kuin tämä aika sitten muuttui. Ja työpajoihin osallistui meidän opettajia, opiskelijoita, työnantajan edustajia, Nesteeltä ja Borealiksilta lähinnä. Ja niitä pidettiin useita. Sitten meillä oli ihan oma ohjausryhmä myöskin tälle nimenomaiselle työlle. Samalla saatiin myös tässä yhteistyössä ohjausta ja neuvoja siitä, että minkälaisia varusteita me tarvitaan hankkia. Ja ne on kaikki sitten hankittu tähän tarkoitukseen. Ja tosiaan prosessiteollisuuden perustutkinnon opiskeluun tarkoitettu pilotti oli myöskin tämä alkuperäinen tavoitekin. Ja nimenomaan tuonne kunnossapidon ja käynnissäpidon opintosisältöihin. Ja mitä oikeastaan tavoitteena oli siinä alkusuunnitteluvaiheessa, koska prosessioperaattorin työ on aika paineistettua ja pitää olla kyky toimia nopeasti ja osata olla kommunikoida ja viestiä aktiivisesti, niin sitä kautta lähdettiin tähän pakopeli-ideaan, se kuului niin kuin tähän juttuun. Projektin myötä sitten päädyttiin 3D Bearin suosittelemalla tähän Wonda VR:ään ja sitten tietysti AR-sovelluksena tähän 3D Bearin sovellukseen. Että tämmöinen on tämä meidän projekti ja nyt oikeastaan Jyrki saakin sitten jatkaa tästä ja näyttää, että mitä me sitten oikein saatiin aikaan tällä projektilla. Voisin vielä ennen sitä antaa yleisölle yhden tällaisen kysymyksen, että kuinka moni käyttää sitten virtuaalitodellisuutta opetuksessa, mukava verrata tuohon AR:aan, miten käytetty on. Näyttää siltä, että jopa vähemmän käytetään virtuaalitodellisuutta kuin lisättyä todellisuutta. Meillä on nyt 30-44 äänestänyt ja 27 sanoo ei, 2 sanoo kyllä ja yksi kysyy, että mitä on VR. Voisin vielä ennen kuin Jyrki annetaan sulle mikki, niin kertoo tämän VR:n ja AR:n eron. Eli lisätty todellisuus on sitä, että sä katot vaikka sun kännykän läpi oikeata maailmaa, videokuvan läpi, kameran läpi ja sä voit lisätä sinne jotain, jonkun vaikka Pokemon Go on esimerkki lisätystä todellisuudesta. Silloin siellä on näitä Pokemoneja, kun sun ympäristössä sä yrität ottaa kiinni. Ja tuossa Keudan jutuissa, mitä me ollaan tehnyt heidän kanssa, niin sillä voi lisätä vaikka sisustussuunnitelmia tai puutarhan elementtejä tai muuta aitoon ympäristöön. Eli sulla on se oikea maailma siellä taustalla, johon sä lisäät jotain. Kun taas virtuaalitodellisuus on sitä, että sä oot kokonaan virtuaalisessa maailmassa. Sä voit sulla lasit päässä. Ja sä katsot sieltä niin kuin täysin virtuaalista ympäristöä. Eli sun tää tosi maailma häviää. Ja tää sitten niin kuin toi Jyrki esimerkki, mitä hän nyt sitten esittelee, niin on nimenomaan tää virtuaalitodellisuutta. Jyrki, ole hyvä. No, kiitos. Aloitan tämän näytön jakamisen tästä. No niin. Tuliko näkyviin? Näkyy. No, loistavaa. Eli niin kuin Riitta tuossa mainitsi, niin meillä on alustana tämä Wonda VR ja ympäristöksi valikoitu sitten tämä koetehas, mikä meillä täällä Kareriassa on Porvoon toimipisteessä. Ja niin kuin jo kerrottua, niin tämän kevään aikana tätä rakennettu ja lähinnä tämä, mitä mä esittelen, niin tai mitä me ollaan saatu aikaan, niin kokeiltu, että mihin tällä ja mitä tällä ohjelmalla pystyy tekemään ja opiskeltu sitä, että miten sitä käytetään. Vähän toisin kuin mitä Jussi sanoi, että hyväksi todettu, että tämmöinen sisäänheittopeli, tästä nyt ei ihan sisäänheittopeli tullut, mutta jatkossa sitten, kun tiedetään, mitä voidaan tehdä, niin ruvetaan totta kai suunnittelemaan näitä opetussisältöjä ja näitä.
sitten ja tekemään näitä pelejä, eli tämä on tämmöinen koeversio. Ja yksinkertaisuudessaan tämä meidän Pilot Plant koetehas on vesiglykolitislausprosessi, eli meillä on vesi ja glykoli, me sotketaan ne, tislataan erilleen, palautetaan takaisin niin tuota säiliöihin, mitään ei tuoteta, eli nesteet kiertää ympäri, ja tämä on tämä peli, tai tämä ympäristö on kuvattu sieltä, ja yksinkertaisuudessaan ideana on se, että sä toimit operaattorina kemian laitoksella, tässä tapauksessa tässä Pilot Planilla. Tämä alkaa ohjaamosta, eli automaatiohälytys, ja sun pitää reagoida siihen hälytykseen, jotta laitos ei mene alas, eli saada pidettyä laitosta käynnissä. Näitähän ei pysty missään tapauksessa oikeissa laitoksissa harjoittelemaan. Niitä sattuu hyvin harvoin, niin tästä sitten tähän kunnossapitoon, käynnin valvontaan hyötyä haetaan tämmöisestä virtuaalisesta ympäristöstä. Aloitetaan. Pyrin mahdollisimman nopeasti pelaamaan tämän läpi. Mulla on äänet mykistetty tästä. Tässä on äänet, mutta te ette kuulisi minua. Eli aletaan meidän ohjaamosta, kuten huomaatte, niin visuaalisuuteen ja muuhun on vielä huomattavasti huomio kiinnitettävä. Mutta tämähän se tärkein on, eli tässä kuulus nyt taustalla toi hälytysääni, piippaus. Ja ensimmäinen tehtävä on siinä, että me nähdään, että täällä on säiliö, jonka pinta on, se on tyhjä. Sinne täytyy pumpata tavaraa, eli tämä tehtävä, mikä me ollaan tehty, niin on se, että sä pumppaat säiliön 106 tavaraa säiliöstä 102. Eli tässä kulkee linja, mitä pitkin se tavara virtaa säiliöstä toiseen. Ennen kuin sä voit aloittaa pumppaamisen, sun pitää mennä sinne kentälle, aukoa venttiilit, laittaa sähköt pumppujen moottoreihin. No, tästä kuvasta nyt ei paljon näy niitä venttiilejä eikä muuta. Meillä on sitten apuna täällä joko tietokoneelta tai sitten kirjastoon. Eli tässä on kirjoja sinällään lisättyä todellisuutta. Mutta tässä ehkä mielenkiintoinen se, että tällä Vondalla pystyy tämä Moodlesta oli puhetta, niin tämä on Moodlessa meillä tämä kuva, eli sen pystyy linkkaamaan sitten, jos haluaa niin kuin oppisisältöä lisätä tähän ja muuta, niin pystyy linkkaamaan muihin ohjelmiin. Ja helpotukseksi nyt vähän vasta-alkajille, niin tässä meillä on sitten PI-kaavio, missä näkyy kaikki venttiilit, kytkimet, ja olen ympäröinyt ne kohteet, mitkä meidän pitää käydä tarkistamassa. Siellä on venttiileitä ja yksi kappale sitten käsikytkimiä, mistä pumpulle saadaan sähkö päälle. No, lähdetään sitten ulos täältä. En nyt kerkeä maisemaa teidän kanssa tässä ihmettelemään hirveästi. Eli ovesta pääsee ulos. Tässä on tämä meidän pilotin alakerta, portaat yläkertaan. Tämän voisi oikeastaan jakaa neljään osaan. Eli yläkerta, alakerta, vasen, oikea puoli. Kuvat ei ole, jos olisi tarkoitus esitellä, minkälainen tämä on ja miltä näyttää. Nämä on otettu niin läheltä nämä kuvat, että nämä ei anna sellaista kokonaiskuvaa, että näistä ei niin tämmöistä maisemakierrosta saa tehtyä. Ne on otettu läheltä sen takia, koska me halutaan, että nämä venttiilit ja muut yksityiskohdat näkyy siellä. Täällä on pisteet, mistä me päästään siirtymään seuraavaan kuvaan. Punaisena piste tulee ilmoitus käytä suojalasia ja otetaan suojalasit mukaan. Pisteet muuttuu vihreäksi, niin nyt me päästään kulkemaan. No, mä tiedän, missä nämä säiliöt ja venttiilit on, niin se helpottaa mua. Tuolta alhaalta tultiin ja
tässä meillä tämä säiliö. Sitten näkyy, mennään vähän lähemmän. Näin. Rupesi näkymään venttiilejä täällä. Sitten jos voi katsoa aina tuolta PI-kaaviosta, että mitkä ne venttiilit oli, mitä me haluttiin. Siellä on esimerkiksi V12. Näillä on kaikilla nimet ja muut, että näitä pystytään katsomaan. Sitten on pumpun painepuolen venttiili, pumpun hullunkiertoventtiili sekä pumpun virta. Okei, mennään laittamaan ne päälle. Tuossa on venttiili, tämä V12 auki. Oikein. Tässä meillä on, eli virtaus tulee täältä linjaamisesta, puhutaan tätä linjaa pitkin. Tulee tänne ja tulee pumpulle. Okei, silloin pumpusta pannaan virta päälle. Näin. Jatketaan eteenpäin. Sitten on tämmöinen kiertopalautus. Eli palautetaan pumpun painepuolelta imupuolelle ja rupeaa avaamaan sen tarkoitusta sen enempää. Siinä on on-off-venttiili, mikä pannaan täysin auki. Nyt sitten tahallaan teen virheen seuraavan venttiilin kohdalla. Tässä oikea vaihtoehto olisi osittain auki, osittain kiinni, koska ne on sama asia, ihan sama kumman siitä valitsisi, mutta mä nyt pistän sen, että se on kiinni. Tähän saa sitten lisättyä ohjeistusta, että miten olisi pitänyt toimia ja kuvaa sitten, että tueksi tälle ohjeelle. Näin, laitetaan nyt se sitten osittain auki, okei. Tietysti olisi vaihtoehtona se, että heitetään aina virheestä saman tien ulos ja aloitetaan alusta, mutta ei nyt haluttu lähteä heti siihen. Täältä vielä sitten tämä painepuolen venttiili auki, näin. Sitten vähän pyöritän tästä tätä kuvaa, niin. Eli meillä on ongelmana, tai ei ongelmana, vaan huomioitava se, että meillä on paljon yksityiskohtia, kun tämä on pienoismalli tehas, niin nämä kuvat joudutaan ottaa aika paljon ja lähietäisyydeltä, että siellä sitten kaikki tarpeellinen näkyy ja näissä on edelleen kehitettävää vielä, mutta pikkuhiljaa opitaan. Mennään sitten tuonne alakertaan, meillä oli se yksi venttiili vielä. Sieltä käännettävänä. Eli se linja tulee tänne alakertaan. Se säiliö, mihin me sitä glykolia halutaan pumpata. Se FA106, se voidaan vielä tarkistaa tuolta kaaviosta, että oli varmasti oikein. Joo, FA106, sen yläpuolella on venttiili, eli se joudutaan vielä avaamaan. Venttiili on tässä auki. Sieltä tulikin, että palaa ohjaamoon ja käynnistä pumppu. Lähdetään takaisin ohjaamoon sitten. No, muuta ratkaisua nyt en ole sen paremmin miettinyt tähän. Täältä ei pääse taivaaseen, vaan tämä menee ohjaamoon täältä ovesta. Nyt tämä kuva, tämä automaattiokuva on muuttunut silleen, että se pumppu, kun siinä ei ollut virtoja, niin se oli harmaa. Nyt kun me käännettiin virta päälle, niin nyt me voidaan sitten käynnistää se. No, se on sitten loppu, eli nyt ollaan siellä säiliössä ja pinta nousee ja vankka on tyytyväinen sitten lopputulokseen. Tällainen ollaan saatu tässä kevään aikana tehtyä. Sinällään vanha sanonta, että hyvin suunniteltu on puoleksi tehty. Tässä ehkä se suunnittelu näyttelee 80% siitä tekemisestä, eli nämä kuvat ja nämä kun saadaan, että ne on kunnossa, niin sitten noiden eri kohteiden kääntely ja vääntelyn tekeminen näiden oppisisältöjen
ja pelejen tekeminen on huomattavan nopeata. Että katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ei mulla muuta. Kiitoksia. Kiitos Jyrki ja Riitta. Hieno esittely teidän tästä virtuaalisesta oppimisympäristöstä. Ollut muutamia kysymyksiä tuolta WandaVR:stä. Mä oon tuolla chatissa vastaillut sitä siihen liittyen. Myös suomalainen ThingLink on mahdollinen tällaisten virtuaaliympäristöjen toteuttamiseen tietyillä kirjastoilla. Onnistuu hyvin myös sillä. Paneelistit, me ollaan nyt jo vartti yliajalla. Tiedän, että monella on kiireinen aikataulu ja ilokseni näen, että suuri osa meidän kuulijoista on kuitenkin pysynyt linjoilla, että on mitä ilmeisin ollut kuitenkin erittäin kiinnostava keskustelu. Ja mehän nauhoitetaan tämä webinaari, eli välitän kaikkien tämän sitten teille sähköpostilla, kuin myös nämä materiaalit, mitä me esitimme. Haluaisitteko vielä paneelistit sanoa jonkun loppupuheenvuoron tai kaneetin teille, tai ehkä kommentoida muiden esityksiä ennen kuin sitten suljemme webinaarin? Marianna. Joo, kiitos. Täytyy tästä tosiaan vielä hilppaista seuraavaan. Etäsessio olisi vielä rypisteltävänä tänään, mutta täytyy kyllä sanoa, että maailmassa on kyllä äärettömän paljon mielenkiintoisia asioita, joista minä en ymmärrä yhtään mitään. Ja ammatillisen koulutuksen puolella on kyllä huikeita juttuja ja siellä kyllä opitaan huikeita taitoja. Kiitos kaikille näistä esittelyistä, että oli tosi kiinnostavaa seurata ja kiitos osallistujille ja tietysti erityisesti Jussille, että pyysit mukaan, oli mukava olla täällä ja mä siirryn tästä nyt sitten sujuvasti seuraavaan. Ei muuta kuin tsemppiä loppuviikkoon ja kevääseen. Moikka! Kiitoksia paljon Marianna. Kari, haluatko vielä sanoa jonkun loppusilauksen tähän? Vaan kiitoksia kaikille, jotka olitte mukana tässä. Ja Jussi, kiitos sulle, että oli kiva, hieno olla mukaan. Kiitos sinulle. Riitta ja Jyrki. No, kiitoksia kaikille kuulijoille. Ja siellä oli pahomsin, että taisi olla Karerialta kysyttiin tästä äskeisestä. Ja minulta voi aina kysyä, että tosiaan riitta.malmberg@kareria.fi, että jos haluaa esittelyä tästä meidän projektista tai tästä asiasta, niin järjestyy kyllä ihan muulloinkin. Ja oli kiva nähdä näitä keudan juttuja. Toivottavasti päästään joskus paikan päälle myöskin ihmettelemään näitä. Joo, kyllä. Kiitos. Jyrki? Ei muuta kuin kiitoksia kaikille osanottajille. Paljon kiitoksia. Jos mä sanon vielä loppukoon, niin tästä lyhyesti. Kiitoksia kaikille osallistujille, että tulitte meidän webinaariin. Meillä on suunnitteilla itse asiassa seuraava webinaari ensi viikon sunnuntaina, jossa olisi teemana tämmöinen kuin Back to School ja mitä se tarkoittaa. Tässä webinaarissa me käytiin läpi Microsoft Teamsin käyttö ja mikä on niin kuin Microsoftin visio ja suunnitelmat sen suhteen. Sitten virtuaalisia oppimisympäristöjä AR, VR-puolelta, erilaisia käyttökohteita esitellen Keudasta ja Careeriasta. Ja musta näissä hienoa on se, että nämä on nimenomaan opettajien tekemiä. Opettajat on miettinyt, että minkälaisia sisältöjä ne haluaa, ja ne käyttää sitten tällaisia luomisalustoja, joita me autetaan sitten tuomaan käyttöön, niin käyttäen niitä niin tekee omia oppisisältöjään. Ja nämä on kehittynyt se teknologia nimenomaan, niistä tullut tosi paljon helpompaa. Et nyt ei tarvitse enää välttämättä koodata, pystyy itse tekemään tämmöisiä AR, VR, sommitelmia, oppisisältöjä. Jyrkeet varmaan itsesi kutsusi koodauksen ekspertiksi. En todellakaan. Ja se on Jyrkin tekemä toi, minkä te näette. Et tähän pystyy nyt niin kun kuka vaan viitsii ruveta näitä tekemään, että se on viitsimisestä kiinni. Ja ottakaa esimerkki Kareliasta, Keudasta, toivottavasti rupeatte itsekin tekemään, ja jos tarvitte apua, niin me ollaan mielellään sitten rinnalla. Paljon kiitoksia kaikista, ja lopetetaan webinaari sitten tähän. Yes. Kiitos, hei. Kiitos. Moikka.